Hyvää huomenta! Olen Haari, sinun hoitajasi. Nukuitko hyvin viime yönä? Tänään on mukava aamu. Aurinko paistaa. Voinko avata tämän ikkunan sinulle? Voinko auttaa sinua nousemaan sängystä? Haluaisitko mennä vessaan nyt? Pese hampaat nyt, tässä on sinun hammasharjasi. Vaihda yövaatteet, tässä on päivävaatteet. Oletko valmis aamiaiselle nyt? Mennään ruokasaliin aamupalalle. Tarvitsetko apua kävelemiseen? haluatko käyttää rollaattoria tai keppiä kävelemiseen. Kävele hitaasti, ota pieniä askeleita. Varovasti, ei kiirettä. Jos haluat, ota pieni tauko, voit istua täällä. Onko sinulla nyt parempi olo? Jatketaanko nyt? Kuuntele toistuvasti ymmärtääksesi ja oppiaksesi paremmin. Hyvää huomenta. Olen Haari, sinun hoitajasi. Nukuitko hyvin viime yönä? Tänään on mukava aamu. Aurinko paistaa. Voinko avata tämän ikkunan sinulle? Voinko auttaa sinua nousemaan sängystä? Haluaisitko mennä vessaan nyt? Pese hampaat nyt, tässä on sinun hammasharjasi. Vaihda yövaatteet, tässä on päivävaatteet. Oletko valmis aamiaiselle nyt? Mennään ruokasaliin aamupalalle. Tarvitsetko apua kävelemiseen? Haluatko käyttää rollaattoria tai keppiä kävelemiseen? Kävele hitaasti, ota pieniä askeleita. Varovasti, ei kiirettä. Jos haluat, ota pieni tauko, voit istua täällä. Onko sinulla nyt parempi olo? Jatketaanko nyt?